potku. Oi! Just noin. Oi! Just noin, jatka vaan. Nyt kun lyö, niin potku. Oi! Just noin. Oi! Oi! Just noin. Nyt menee nätisti. Sieltä vaan. Oi, kato liikaa. Sieltä vaan. Oi! Oi! Hyvä. Sieltä vaan polvi. Men askeleella ja polvi vaan. Noniin. Oi! Uudestaan. Oho. Sieltä vaan kädet hyvin ylhäällä ja vaan kunnon potku. Vahvoja potkuja. Oi! Just noin. Sieltä vaan. Ota vähän. Noniin. Liiku. Nostele polvi. Nostele just näin sieltä polvi. Lyö potku heti sieltä. Nostele polvi. Potku. Askeleen potku. Just noin. Uudestaan. Hyvä ja sieltä. Tehdään töitä. Potku. Oi! Potkuja. Noin. Kunnon potku. Sä lähetä kesken. Noin. Tehdään töitä. Me lähennät vaan potku. Ja potku perään vielä. Ja askel. Oi! Just noin. Uudestaan. Oi! Markus, tee! Ei jättää seisoo. Tekee jotain. Potku vielä. Markus nyt töitä. Paljon potkuja. Koko ajan. Me vaan lähennä. Hae potkuja. Ja uudestaan. Potkuja. Eteenpäin. Potku!